Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään puhutaan rahasta. Raksapodi. Tervetuloa rakkaat seuraajat tänne ohjelman pariin. Ja tänään mulla on melkein jo eläkeläinen täällä mun kanssa studiossa juontamassa. Nyman on tänään täyttänyt 50 vuotta. Pienet sille. Saanko me aplodit täältä koneelta? Onko sulla mitään hienoja nauhoitettuja ääniä siellä? Ei, täältä tuli tämmönen. Ei, nyt tulee jotain ihan muuta. Ja tänäänhän meidän aamu alkoi muutenkin sillä, että Nyman oli sekoitellut vähän noita ääniaaltoja ja kyseisessä jakson kohdalla, missä mä sanoin, että Nyman on tämmöinen teknologia ihme lapsi, mutta tervetuloa. Tänään vedetään viimeistä kauden vikaa jaksoa ja mitkä nyt on fiilikset? No jos kysyt, että mikä on 50 fiilikset, niin täytyy sanoa, että on ihan hyvä, helvetin hyvät fiilikset. En minä tiedä, ei tämä mun elämä tästä parane ja on ihan tyytyväinen, jos ei paranekaan, koska tämä on ihan hyvä näin. Ja mihin nyt viittasit tässä, kun me ollaan tämmöisiä teknologia-ihmelapsia molemmat, koska me hoidetaan nyt kaikki leikkauksesta ja äänistä lähtien ihan itse himaan, niin kuin sanotusti, niin kaikki ei mene aina ihan himaan, kun noita ääniä editoi välillä, niin sitten tämmöiset kilohertsitaajuudet on aika tärkeitä niin kuin noissa ääniaalloissa, ja sitten jos ne jostain syystä vaihtaa taajuutta sitten, kun sillä millä se on nauhoitettu ja millä se menee ulos, niin sitten siitä saattaa käydä niin, että kun mä latasin edellisen jakson tuonne kuunneltavaksi, niin sillä tuli tämmöinen humalainen versio. Niin toivottavasti se nyt korjaantuu, eikä enää kuunneltavissa, kun tämä jakso tulee ulos, niin humalainen versio, mutta toisaalta sehän voi olla hyvä selitys, jos on kännissä lähetyksessä, niin voi syyttää teknologiaa ja kossua lasissa muutenkin. Mutta tänään on tosiaan niin, Mikko Merilä, tervetuloa kauden viimeistä kertaa. Ja eiköhän me tehdä semmoinen pyhä lupaus nyt, että Raksapodin kausien välissä ei tule enää niin pitkää taukoa kuin oli tuossa viime kauden välissä, koska ainakin tahtotila on semmoinen, että tämä jatkuu tästä sitten hyvinkin piakkoin uudestaan. Näin on, ja sitten osittain tuo tietenkin rakennusala lama ja sitä kautta vähän niin kuin rahoituspuolen kuvioit sun muut, niin yhtäkkiä ne oli kaikki vähän ihmeissä, että mitä nyt tapahtuu, niin nyt tässä kuitenkin... Niin ala elää semmoista niin kuin hektistä kautta, tai tavallaan ei hektistä, mutta tavallaan semmoista muutosta tapahtuu koko ajan, että ollaan käyty syvällä ja sitten noustaan ja katsotaan, hyvinkin äkkiä saattaa sitten suunnitelmat muuttua, että mihin ollaan menossa. Nyt on ainakin mennään kuitenkin parempaan suuntaan, vaikkei se vielä ihan niin hirveästi näy tuolla, mutta kuitenkin kaikki suhdanteet menee sinne parempaan suuntaan, että kyllä tämä ala tästä vielä piristyy, mutta sitten me päästäänkin sitten tämän päivän aiheeseen, eli raha, ja se yrittäjä tietenkin puhututtaa paljon, ja on niin kuin päällimmäisenä mielessä, ja sitä kautta meillä on sitten ihan tämän jakson yhteistyökumppanikin saatu tähän. Joo, just mukaan. Puhuttiin tuossa ennen lähetystä, että kun nykyään podcastitkin menee tosi paljon siihen, että Spotify on tuonut alustana semmoisen mahdollisuuden, että jokainen podcasti voi rahastaa kuunteluista aika helposti, että on joko ekat 50 minuuttia ilmasta ja sitten maksaa jonkun muutaman euron. Ja sitten jos sä kuuntelet montaa podcastia, niin se on yhtäkkiä aika paljon euroja, mitä sä voisit hukata, niin senpä takia Raksapodi onkin maksumuurin paremmalla puolella, ja se tarkoittaa sitä, että jotta me pystytään olemaan täällä maksumuurin paremmalla puolella, niin me tarvitaan tähän yhteistyökumppaneita, niin kuin olette varmaan huomanneet kauden aikana, että niitä on ollut, ja kiitos kaikille siitä. Ja erityisen ilahduttavaa tähän rahajaksoon on se, että me saatiin yhteistyökumppaniksi Vinsti, joka on tilitoimisto, joka hoitaa kiinteää kuukausihintaista taloudenhallinnan palvelua just teille, jos haluat Vinsti-asiakkaaksi. Ja mulla on tässä sillä lailla oma lehmä ojassa, että Vinstihan on mun tilitoimisto myöskin sattumoisin, niin voi olla, että jos tulee liikaa ylisanoja, niin voit sitten toppuutella hieman. Mutta me saatiin, siis tässä on yrittäjäpariskunta Konsta ja Emma, ketkä pyörittää Vinstiä, ja ne on nytten, Konsta siirtyy pois tilitarkastushommista ja alkaa pyörittää nyt Vinstiä sitten täyspäiväisesti Emman kanssa. Ja ne ottaa vuoden 2005 aikana 10 uutta asiakasta
että jos haluatte Winstin asiakkaaksi, niin menkää osoitteeseen winst.fi, jättäkää siellä viesti, niin Konsta on yhteydessä, jos haluatte kiinteähintaisen tarjouksen sieltä yritykselle, niin nyt on mahdollista päästä Winstin asiakkaaksi, ja tässä nyt lähetyksen aikana liipataan varmaan munkin, jos puhutaan mun yrityksen taloudesta ja taloudenhallinnasta, niin myöskin yhteistyöstä ton Winstin kanssa ja heidän palveluistaan, mutta ja Konsta laitto mulle top 5 tärkeintä asiaa yrityksen taloudenpidosta, ja käydään ne tässä jossain vaiheessa myöhemmin lähetyksessä läpi ja keskustellaan niistä. Mutta tosiaan kiitos Winst, käykää katsoa winst.fi, jättäkää viestiä sille Konstalle. Konstan slogani on, että kirjanpitäjä, jolle uskaltaa soittaa, ja se on... Ja oot soittanut. Oon soittanut, ja ei yhtään yliarvostettu slogani, vai aliarvostettu, kun se pitää sanoa. Mutta se on tosi tärkeää, että kirjanpitäjään on semmoinen yhteys, että kun on oikeasti semmoinen asia, että näet tajua mitään, että mitähän tässä pitäisi tehdä, niin kaikista helpointahan silloin soittaa. Oli kyse veropalvelusta tai mistä tahansa, ja varsinkin jos on sun yrityksen kirjanpidosta kyse tai omasta, että olet pers auki, kukkaron pohja tyhjä ja nyt pitäisi jotakin tehdä asialle, niin sitten jos sulla on semmoinen kirjanpitäjä, joka ymmärtää yritysverojuridiikkaa vaikka ja kirjanpitoa, niin mikä sen helpompaa. Sitten voidaan yhdessä pohtia, että mikä voisi olla se tie tästä ulos. Joo, on tuosta kohtaa ihan samaa mieltä, että jos joku miettii, että ketä on kirjanpitäjänä tai että minkälainen tyyppi kannattaa valita, niin ehdottomasti semmoinen, joka pystyy ottaa kiinni, koska yleensä ne ongelmat, mitä tulee yrityksissä, ne on aika silleen niin kuin loppujen lopuksi pieniä alussa. Jos ei niitä saman tien ratkaise, ne voi keskeytyä aika isoksi, kun puhutaan firman taloudesta ja puhutaan veroista, niin yhtäkkiä siitä voi tulla aika kallis lasku myöhemmin, niin mieluummin ennen kuin tekee jotain isoja liikkeitä, niin pystyy soittaa sille jollekin, ja jos ei teillä ole semmoinen kirjanpitäjä, mitä alahommia ikinä teettekään, niin vaihtakaa saman tien. Ja nimenomaan, koska yrittäjyys, yritystoiminta, kaikki siihen liittyvät taloudenhallinnan asiat on niin laajoja, että pitää myöskin yrittäjän ymmärtää se, että sun ei tarvitse tietää niitä, vaan sulla on sen takia ammatti-ihmisiä taustalla, ketkä tietää, ja sä voit keskittyä siihen, missä sä oot hyvä, vaikka nakuttaan sitä lattia paikalleen. Sun ei tarvitse tietää niistä kaikista koukeroista, vaan sitten, että jos sulla on luotettava kirjanpitäjä, johon sä luotat, ja sulla on välitön puheyhteys siihen, niin sitten sä voit keskittyä siihen omaan tekemiseen ja jättää sen taloudenhallinnan tonne. Just näin, ja siihen vielä pakko nostaa se, että mä oon varmaan joskus aikaisemminkin sanonut, silloin kun mä perustin omaa yritystä, niin silloin mun siis pikkusisko on kanssa ammatiltaan kirjanpitäjä, ei enää tee niitä hommia, nykyään se tekee kätillä hommia, mutta kuitenkin niin se, että mä silloin kysyin, että ajattelin, että joo, taloudellisesti ja tälleen, että jos hän voisi toimia mun kirjanpitäjä ainakin sille aluksi, että pääsee sitten niin kuin oppii siihen, niin se oli kirjanpitotoimistossa töissä, jossa siis ei ollut rakennusalayrityksiä, ainakaan niin kuin isommin. Niin sanoin, että ensinnäkin hän ei suostu ottaa mua niin kuin hänelle asiakkaaksi, tai hän ei suostu tehdä. Sitten mä olin vähän sieltä, minkä takia, että miksi se tässä sieltä niin pulaa, en mä näistä mitään ymmärrä. Niin se sanoi ihan suoraan, että koska kirjanpitoasiatkin on niin monimutkaisia, niin laajoja, ja jokaisella alalla on omat erikoisuudet, niin sitten se sanoi mulle, että älä edes ota tästä firmasta, missä hän on töissä, niin palveluita, koska niin kun, täältä ei saa semmoista. Semmoinen firma, kello on muitakin rakennusalayrityksiä, ymmärtää rakennusala nämä kaikki niin kuin pykälät ja lainsäädännöt ja vähennykset ja kaikki tommoiset, koska kysymys ei ole missään tapauksessa esimerkiksi niin kuin veronkierrosta tai niin kuin, että halutaan sitä kautta niin kuin huijata tai muuta. Kysymys on siitä, että miten ne kuuluu edes maksaa, koska rakennusalalla on esimerkiksi tämä alvin nollalaskutuksia ja sitten on alvin kanssa laskutuksia ja sitten on tietyt se, että jos ihmiset haluaa vaikka kotitalousvähennyksiä, niin pitää olla tietyt pykälät täyttävät ja sitten kaikki työkalut sun muut, niin se on tosi laaja paketti, että myös ottakaa semmoinen kirjanpitäjä, joka ymmärtää sitä teidän alaa. Mä oon myös sitä kautta oman kirjanpitäjän puolelta saanut vinkkejä siinä alkupuolella, että tämän tyyppinen homma, että missä ne laskutushinnat pyörii ja sitä kautta sanoo apua, että jos sillä on kymmenkunta vaikka rakennusalan yritystä, ei se lähde sanomaan, että tämä firma maksaa
laskuttaa tämän verran ja maksaa tämän verran palkkoja, mutta mä oon saanut sitä kautta ihan suoraan niin kuin apua siihen niin palkkauksessa, niin palkkapykäliin ja summiin ja myös laskutuspuolelle, että koska se ymmärtää niitä asioita. Ja tässä on se, että rakennusalalla muutenkin yritykset ei keskenänsä paljasta niitä, että minkä verran laskuttaa mistäkin. Niin sitten, ja jos sanoiskin, niin aina pitää epäillä vähän, että laskuttaako toi oikeasti mukaan nyt 100 euroa tunnilta, en usko, vaan sitten että kirjanpitäjä pystyy sanoa oikeasti ne faktat, mitä siellä kirjanpidossa on. Ja Vinssistä täytyy sanoa sen verran, että Konsta on itse ollut yrittäjänä maalausalayrityksessä, joka työllisti 30 ihmistä. Niin siellä on myöskin pohjaa sitten rakennusalan yritysten taloudenhallinnan palveluihin. Niin Mutta joo, mitä se massi meinaa Merelälle? Mä voin omasta puolestani sanoa sen, että mä en osannut rahan käyttöä nuorena. Mä oon opetellut sen vasta myöhemmin. Ja mä oon ollut helvetin huono käyttää rahaa. Mulla on kaikki, mitä mä oon saanut, on sama tien lipsunut sormista. Ja sillä menin kyllä tosi pitkälle. Ja voin sanoa, että ei se kyllä mukavaa aikaa ollut siinä vaiheessa, kun oikeasti rahat loppu ja jääkaappi tyhjänä. Niin mun mielestä semmoinen henkilökohtainen taloudenhallinta on tärkeää opetella mahdollisimman aikaisin, sanotaanko näin, koska mitä aikaisemmin sen oppii, niin sitä pidemmälle se kantaa. Vaikka ihan vaan, jos sijoitus kiinnostaa, niin mitä aikaisemmin sijoittamisen aloittaa, niin sitten sitä enemmän sitä hyötyy sitten vanhempana. Mutta että itse olin nuorena ja nuorena aikuisenakin vielä niin huoleton rahan käyttäjä, että oikein hävettää vielä nykyään ajatellakin sitä. Mutta se vaatii tiettyjä niin herätyksiä siihen, että missä mennään ja mitä pitää tehdä. Ja kyllä mä mielestäni olen niin oppinut sen hyvin tähän 50-vuotiaaksi mennessä jo. Mutta olisi aikaisemminkin voinut oppia. Mutta että se niin moni asia helpottuu siinä, kun saa semmoisen jonkun pienen herätyksen siihen, että mistä on kyse ja mihin kaikkeen asioihin raha vaikuttaa. Ja ei tarvitse olla semmoinen, voi olla semmoinen, no miten se nyt nätisti sanoisi, hippi tuolla, joka pössyttelee, mutta silti käyttää rahansa oikein, että ikään kuin ne ei sulje pois toisiaan. Itse ainakin tuolla kulttuuripuolella, kun paljon pyörinyt, niin sillä raha on vähän semmoinen asia, että jos se voi ikään kuin aiheuttaa vastareaktiota siihen, että jollakin on rahaa tai että tässä pitää joku semmoinen köyhyys ja tämmöinen niin rypeminen on jotenkin hienoa, niin ideatasolla. Käytännössä kaikki tarvitsee rahaa ja siihen oman elämänsä ja omien halujensa pyörittämiseen, niin kyllä se, kun elämä vaan sattuu pyörimään, ikävä kyllä markkinointitalouden armoilla, niin jos et ole millään tavalla kelkassa siinä, niin sitten se on aikamoista kituuttamista. Joo, täytyy itsekin myöntää, että eihän mä kakarana ollut mikään hirveän hyvä rahakäyttäjä. Siis tietyllä tavalla jälkeenpäin katsottuna mä käytin mun mielestä rahat niin kuin tietyllä tavalla oikein, kun mä sain rahaa. Että mä silloin joskus 13-14 kesäisenä saatoin saada yhdessä kuukaudessa niin kuin 20 tonnia niin kuin euroa niin kuin tuohon käteen. Tietenkin pimeänä siihen aikaan. Ja nyt se on, niin kuin, rikos on vanhentunut, niin pystyy ihan suoraan puhumaan, mutta enää niin kuin ensinnäkään alaikäisen ei välttämättä pääse edes työmaalle. Mutta kun mä siis ostin polkupyörää ja mä muistan, että mulla oli joskus jääkiekkomailojakin, oli joku niin kuin melkein 10. Minkä takia? Eihän mä oon ikinä pelannut lätkää, mutta se oli vaan sitä, että tuossa on hieno mailla ja sitten niin kuin käytiin pelaamassa vipolätkää ja tuommoista. Oli kaikkea semmoista niin kuin pieniä juttuja upposi, mutta tietyllä tavalla myös niin kuin oppii sitä kautta taas, kun törsäät johonkin ja sitten taas ei ole ja sitten taas menet töihin ja sitten taas uudestaan se sama jana ja se niin kuin teki tarpeeksi monta kertaa siihen tyhmää päähän, että kun osti fillari ja sitten jotain siihen tuli, sitten ei ollutkaan varaa sitä korjata ja sitten sai rahaa, niin osti taas toisen fillari. Ja niin kuin kaiken tuulas, mikä tuli ja sitten me jossain vaiheessa mä olin silloin 17 kesänä, olin myynyt moponi pois ja sitten ajattelin, että nyt mä ostan autoa ja sitten vanhemmat iski siihen vastaan, että
joo, et varmaan osta tähän pihaan nyt mitään rotiskoa. No mä sitten totesin, että jos en mä saa ostaa sitä autoa, niin mä ryppään nämä kaikki mun rahat. Ja sitten se meni tättärää sitten joku puoli vuosi, niin mulla oli se 7 tonnia sitten palannut. Ja sitten siinä vaiheessa, kun piti auto ostaa, niin ei ollut varaa ostaa kuin 200 € autoa, ja mä ostin senkin pätkällä. Meni autoliikkeeseen ja sanoin, että mä haluan ostaa tonne, että mulla ei nyt ole kuin 50 rahaa. Niin, sitten ne sanoi vaan siihen, että no, että me ei että isommat kulut on tehdä joku hakemus tästä näin, niin tuu vaan tänne, että me pidetään sitä tuossa pihassa, että sitten kun sä oot se koko 250 € maksanut, sitten saat ajaa se pois. Mä vissiin niin ekalla kerran mä noin 50, ja sitten taisin viedä 100 ja sitten olisi ollut 150, että kävi sen pari kertaa sitten, että sain sitten loppujen lopuksi auto sieltä. Mutta siis sitä kautta, kun on näitä tapahtumia tolleen ja on myös niin kuin päässyt vähän niin kuin sitä puolta kokeilemaan. Se on turvallista kokeilla kakarana sitä, että yhtäkkiä, jos ei ole rahaa, niin on sulla, niin kuin, sulla paikka minne mennä ja on, niin kuin, on sitä kautta ruokaa. Pitää sitä kokeillakin nuorena, niin. Että tavallaan mieluummin nuorena kuin aikuisena. Just näin, että siinä niin kuin riskit on pienet, että sen takia itsekin olen niin kuin lapsille opettanut sen, että toi on se viikkorahaa 50 senttiä per ikävuosi. Piste. Mulla on aivan sama, mihin te käytätte, säästättekö tai ei. Ja sitten, että pääsee laskemaan, että mihin rahat riittää. Ja sitten kun olisi jonain toisen päivän, pystyisi myös käydä kaupassa ostaa jotain, mutta kun ei ole rahaa. Voi. Kyllä sun täytyy nostaa sitä viikkorahaa sitten, kun niitä tulee mikään lisää. No toistaiseksi on mennyt ihan hyviä, siis joku semmoinen tasavertaisuus noiden muksujen keskenään, että se muuten hirveätä tappelua, mutta sitten on sitä tullut tehty oikeita asioita, että olisi voinut paljon huonomminkin, että 20-vuotiaana mä ostin eka asunnon itselleni ja sitten, että miten siihenkin säästettiin rahaa, niin ei ole ikinä semmoista niinku puolivalovaihtoehtoa. Sitten mennään niinku täysillä kohti, että laitoin vuokrakämpää pois, missä silloin asui ja muutin puoleksi vuodeksi vanhempia kämpää yläkerran makuuhuoneeseen, aatehuoneeseen. Mä laitoin sinne patjan lattialle ja nukuin siellä puoli vuotta. Säästin rahat ja kituttai sitten menemään ja sitten sai rahat kasaan ja hommasin sitten se kaksio. Et tietyllä tavalla sitä, jos tuommoista rykäisyä ei olisi tehnyt, niin ei olisi sitten ollut kämppää ja sitä kautta ei välttämättä olisi sitten, mitä mä olin 24, 25, kun rakensin sitten omakotitaloja. Mut kuitenkin se, että mulla on vähän ollut silleen, että mä sitten kun opin, mä rykäisin siihen ja lähden kerralla sitten niin kuin täysillä sitä kohti ja sitten vähän niin kuin saan sen virheen vähän niin kuin pienemmäksi, kun tekee sitten niin kuin vähän fiksumpia päätöksiä vähän niin kuin rankemmalla kädellä, mutta tähän sitten niin kuin yrittäjätoimintaa puolen, niin tietyllä tavalla vähän samalla tavalla, miten itsekin täällä nykyään elää, että yrittää elää mahdollisimman sniidusti ja sitten huomaa, että okei, nyt on mennytkin hyvin, nyt voisi sittenkin nostaa vähän enemmän palkkaa. Samalla tavalla ajattelee firmallakin sen, että pääsee, että firmalla on kaikki hyviä ja sitten katsoo vuoden lopussa aina sitten, että nyt kun tässä on kituutettu, niin pystyykö nostaa tai ei. Ja sitten välillä tulee tehtyä justiinsa tyhmiä hankintoja, vaikka moottoripyörää tai muuta vastaavaa, mutta sitten taas ajattelee, että sen on niinku tietyllä tavalla ansainnut, koska on tehnyt, että mä en elä niinku velaksi, mulla ei ole ikinä ollut mitään kulutusluottoa mistään tai mitään ostanut muuta kuin autoa ostanut osamaksulla. Siinä on ja niinku asunut, siinä on kaikki, en ole edes puhelinta ikinä ostanut. Joko se ostetaan kerralla tai sitten ei osteta ollenkaan. Tässä tullaan tavallaan sitten siihen, että sitten kun aletaan tekemään yritystoimintaa, niin sitten se vaatii erilaista asennoitumista siihen rahaan ja kenen rahoja. Varsinkin sitten, jos ollaan, minkä muotoinen yritys on, että onko toiminimi vai onko sitten osakeyhtiö. Ja itse pyöritin toiminimeä aluksi. On tästä ollut aikaisemminkin puhetta, mutta että silloin mä koin sen, että se omien ja yritysten rahojen niin erossa pitäminen oli vähän haastavaa, koska sulla ei periaatteessa, mulla oli ihan normi käyttötili, avasin tosi eri tiliin kuitenkin yrityksille, mutta koska sulla on periaatteessa niin samat rahat, sä karkeasti erottelet sieltä tulot ja menot, mutta pidät niistä itse kirjanpitoa, koska se voi itsekin tehdä, koska se on aika sillä helppoa. Mutta eikö yksi se on ongelma siinä, että kaikki tulot, mitä sulla jää viivaalle, se lasketaan sun palkaksi, vaikka et sä nostaisi sitä omaa käyttöön, niin se on vaan plus-miinus laskutoimitus, ja ne on sun palkkaa. Niin, sitten sun pitää ottaa huomioon sieltä, että sieltä pitää myöskin samalta tililtä maksella kaikki ne kulut, että se oli mun mielestä vähän hähmästä sitten
sillä tavalla pitää myöskin sillä tavalla nähdä sitä yrityksen kehitystä tai paljonko yrityksellä on rahaa, koska kaikki oli tavallaan sun omia rahoja koko ajan, vaikka sulla oli se yritys. Niin. Ja sitten sä valokuvat, kuitit ja teet niistä räkkänät sen kirjanpidon ja säilytät ne tiedossat. Mulla on vieläkin puhelimessa toiminen meidän aikaiset kuitit tallessa. Että se on pienimuotoisessa toiminnassa ihan hyvä, jos tekee itse sen kirjanpidon, että se on oikeasti pientä se toiminta. Mutta sitten kun mullakin alkoi olla, silloin ei osannut ehkä tehdä myöskin kovinkaan tehokkaasti yritystoimintaa, että mulla oli niitä perkeleen rautakauppakuitteja varmaan 600, niin koska kävi aina 2 kertaa päivässä rautakaupassa, kun opetteli koko tätä yritystoimintaa, niin niitä kuittejakin kertyi ihan helkkaristi sitten. Niin, mutta se, että sitten siirtyy, koska silloin, jos olet palkansaajana jonkun toisen palveluksessa, sun on helpompi käsittää se, mitä sulla on käytössä. Mutta sitten kun sä oot yrittäjä, niin sulla sitten on vähän ehkä täytyy laajentaa sitä käsitystä, että miten se raha liikkuu. Vaikka sun ei tarvitse kaikkia tajuta, sulla on hyvä kirjanpitäjä, kuka ikään kuin tajuaa kaiken, mutta sulla täytyy kuitenkin hahmottua pääkopassa se yritystoiminnan rahavirran logiikka, että miten se raha pyörii ja mikä tästä pienestä siivusta nyt on sitten sitä, mistä minä voin nostaa itselleni palkkaa. Se on hieman monimutkaisempaa sitten. Ja tässä voidaan ehkä käydä myöskin näitä esimerkkejä sitten läpi, että mitkä on meitä opettanut siihen, että Niin no tuossa voi nostaa just sen, että miten se palkanmaksu perustuu tietyllä tavalla osakeyhtiön. Mun mielestä paras puoli on se, että jonain kuukauden saattaa niin kuin tehdä niin paljon töitä yrittäjänä, koska ei ole semmoista, tehdään 40 tuntia viikkoa, vaan välillä sitä voi olla niin kuin todella paljon enemmän. Ja sitten vielä, kun saa jostain niin kuin yksittäisestä keikasta saa, niin voi olla siis kuukausi, jos mietitään, että nostaisi vaan niin kuin palkkana joka ikisen pennin, mitä saa niin kuin tehtyä, niin on kuukausi, jolloin periaatteessa saa niin kuin firmalle tehtyä sille, että pystyisi nostaa palkkaa vaikka 1,5 tonnia. Mullakin on ollut oma niin kuin yrityksen aikana silleen, että firma tehnyt miinuksena, niin kuin, että firman kuukausitulos on niin kuin miinuksella 10 000, vaikka mä oon itse tehnyt sinne niin kuin periaatteessa rahaa, kun firman juoksevat kulut on ollut niin isot. Mutta myös on ollut semmoisia kuukausia, jolloin on tehnyt niin paljon töitä, että omasta työstä ja työpanoksesta ja sitten lopputuloksesta on saanut jopa, niin kuin, että olisi voinut nostaa yhtenä kuukautena vaikka 10 tonnikin palkkaa. Mutta sehän niin kuin, se ei ole tasasta, se ei ole niin kuin fiksu verotuksen kannalta, sä et pysty millään tavalla sitä niin kuin suunnitella, sä et pysty omaa taloutta tasapainottaa, se on, koska asuntolainat pitää maksaa joka kuukausi, puhelinlaskut sun muut joka kuukausi. Että se paras puoli on se, että pystyt asettaa sen, että mä nostan nyt 2 tonnia 2 viikon välein, se on 4 tonnia kuukaudessa, siitä minus verot, mitä jää jäljelle sitten siitä niin kuin 2600 verojen jälkeen 2800, vähän riippuen miten veroprosenttia pitää. Mä oon pitänyt veroprosenttia aina hiukan yli, kun mä haluan mieluummin palautuksia joutuu maksaa sitten, että aina tietää mikä se oma tilanne on. Niin sit se koko ajan se kiinteä, tietää missä mennään ja sitten, että kyllähän yrittäjä niin kun on niitä kuukausia, että just että ei ole saanut firmalle niin paljon rahaa, mitä maksaa itselle palkkaa, mutta suurimmalta osin kuitenkin, kunhan se tilanne on niin päin, että saa sen tason yli, niin sillä saa se tasaisuuden ja varmuuden myöskin siihen. Ja ressittävämpää. Tietää, että okei, että jos mulla 1 kuukausi ei ole töitä, niin itse työmaalla tai mitään, missä saa laskutettua, niin firma pärjää, minä pärjään, ja mä voin keskittyä se kuukauden ja vaikka työn hankkimiseen. Ja tässä on myöskin hyvä olla semmoinen kirjanpitäjä, joka osaa myöskin opastaa sinua henkilökohtaisessa taloudenhallinnassa siinä mielessä, että vaikka sä oot yrittäjä, niin sulla kuitenkin pyörii se henkilökohtainen verovuosi myöskin se yrityksen verovuoden lisäksi. Eli sitten sun henkilökohtainen, että paljonko sä oot palkkaa nostanut vuodessa, vaikuttaa tietysti siihen, että mikä sun veroprosentti on ja paljonko sun kannattaa jättää esimerkiksi firmaan nostettavaksi ja muuta, tai paljonko sun kannattaa firman tilikauden lopussa nostaa itselle palkkaa, kannattaako jättää nostamatta. Minkä verran sä nostat palkkaa
kuukaudessa. Se kuitenkin jokainen pääsee se katsoa tuolta, mutta mitä luokkaa se on? No, Mikä on sulle se raha no kuukaudessa? 4-5 tonnia yritän nostaa. Niin kuin ennen veroja. Vai- Niin, bruttona. Niin, eli Niin, suurin piirtein niin. samassa luokassa. Niin. Et se on se mun tavoite. Ja sitten mun täytyy sitten miettiä se, että mikä se mun kuukausimääräinen laskutus pitää olla, että se voi olla millä tavalla niin kuin mahdollinen. Toki tällä tilikaudella on jättänyt kuukausia, että on katsonut, että tässä kuussa en nosta palkkaa. Ensi kuussa nostan 2 tonnia palkkaa. Mutta se on mulla se tavoite, ja se ei aina toteudu. Mutta sitten mulla on semmoinen, että mulla kuitenkin, kun on monialayrittäjä ja kulttuurialalla toimin, niin mulla tulee silti palkkatuloja myös muualta koko ajan. Että mun täytyy sitten, mulla saattaa olla vuoden aikana 10 eri työnantajaa itselläkin. Ja vaikka ne summat on pieniä, ne täytyy kuitenkin sitten aina, me käydään kirjanpitäjän kanssa tilikauden tai verovuoden lopussa, kun mulla ei tilikausi lopu itsellä niin kuin vuoden vaihteessa, vaan se loppuu maaliskuussa. Niin verovuoden loppupuolella käydään läpi se, että mitä on palkkatuloja kertynyt mistäkin. Tietysti suuri osa on omasta yrityksestä, mutta miten muualta. Ja se suurin piirtein pysyy siinä balanssissa, mitä on aiemminkin ollut. Että mulla on se tavoite, mitä vuodessa tienaa, ja sitten pidetään se siinä, ja sitten rakennetaan sitten tilikausi yrityksellä loppuu, niin sitten rakennetaan sitä yrityksen ikään kuin tilikautta, että kannattaisiko tässä tilikaudessa nyt ottaa enemmän ja vai jättää kokonaan ottamatta. Toi kieltämättä, kun itsellä on tilikausi päättyy firmalla ja henkilökohtaisesti aina samaan aikaan, niin se ei jätä juuri niin kuin mitään pelivaraa. Ja mä tiedän yhden muukin mun yrittäjäkaveri, kenellä on niin kuin eri aikaa päättyy niin kuin firma ja henkilökohtainen verotus. Just sille, että siinä on myös hyviä puolia se, että pystyy niin kuin tehokkaammin pyörittää ja toimii, koska se, että pystyy sitten katsoa, että no esimerkiksi mulla kun vuosi loppuu, että mulla saattaa olla tilanne, että jotkut keikat pitää saada laskutettua joltain asiakkaalta tai joku asiakas esimerkiksi, kiitos näiden niin kuin kotitalousvähennyksen, niin ne vaatii nimenomaan ne laskut, kun oikeasti sit haluaa saada vuodenvaihteeseen mennessä. Ja, että saattaa olla joissain keikoissa, että joku asiakas pyytää vähän niin kuin jopa etupainotteisesti, että suurin osa siitä summasta laskutetaan vaikka joulukuussa, vaikka se niin kuin todellisuudessa tehdään työstä vaikka 60% sitten tammikuun puolella. Mulla nyt lähtökohtaisesti on siinä mielessä sama, ja ainahan se on kivempi, jos joku asiakas haluaa maksaa vähän niin kuin etukäteen siitä hommasta, mutta kuitenkin niin siis välillä on niitä tilanteita, että just se tulee köntässä niin kuin enemmän, ja se on vaan hankala sitten vuodenvaihteen kohdalla, koska lyhykäisyydessään yrityksen verotuksesta, että yritys maksaa sen, mitä jää viivaan alle, niin jokaisesta eurosta 20% valtiolle yhteisövero. Et jos olisi tilanne, että joku maksaa sitä työstä sulle niin kuin 10 000, niin lyhykäisyydessään te maksatte siitä 2 000 niin kuin valtiolle. Totta kai sitten hyvä kirjanpitäjä pystyy sitten mahdollisesti siirtää osan siitä summasta seuraavaan vuoteen, mutta summa summarum, että jos jostain keikasta tulee yksistään se loppusumma vuoden lopussa, niin sitten tulee vähän niitä haastavempia tilanteita, se vaan, että se ei ole verotuksellisesti hirveän järkevää. Että jos semmoisen samanlaisen summan saisi vaikka kesäkuussa, niin sitten tietää, että taas seuraavassa kuukaudessa pystyy vaikka sitten käydä ostamassa se jonkun työkoneen, mitä on koko ajan tarvinnut, mitä on ollut vaikka vuokraamosta aikaisemmin. Mutta tämäkin oli siis mun kirjanpitäjän ehdotuksesta. Mulla meni kyllä sillä tavalla, että mä vaihdoin silloin toiminimestä osakeyhtiöksi, ja se oli sitä vuoden aikaa, kun mä perustin osakeyhtiön toi kevät, niin se ehdotti silloin, että kannattaa ehkä laittaa näin, että siitä voi olla niin hyötyä. Ja se ensimmäinen tilikausi olikin sitten melkein 1,5 vuotta, että se oli vähän pidempi. Ja mutta että on itse huomannut, että se on helppo ja siitä on hyötyä, että se on eri. Joo, kyllä nyt jos saisi ajassa peruuttaa taaksepäin, niin kyllä mä niin kuin vakavasti harkitsisin sitä, että se olisi eri, koska se antaa joustoa sit siihen niin kuin
systeemiin myöskin. Totta kai se vaatii myöskin se, että firma taloudellisesti toimii, jotta siitä voi saada jotain niin kuin hyötyä. Mutta siinä tullaankin just tämä oman palkan niin kuin optimointia siinä mielessä, että mikä on niin kuin järkevää nostaa, mutta lähtökohtaisesti kun Suomessa töiden tekemisestä se ei ole niin kannattavaa tai kannustettavaa tietyn pisteen jälkeen, niin myöskin se, että se mitä välttämättä ulkopuoliset, niin kun, ketkä ei ole yrittäjiä, niin ei välttämättä ymmärrä, niin se, että yrityksen totta kai ainut tarkoitus on tehdä niin kuin sille omistajille rahaa, mutta se niin kuin rahan tekeminen tai arvon tekeminen on muutakin kuin nostaa sille yrittäjälle itselleensä palkkaa, koska eihän yritys tule saamaan, vaikka jos se haluaa lähteä gründaamaan, eli rakennuttaa taloja ja myymään niitä, niin se ei tule ikin saamaan pankista lainaa, jos ei se tee useampaan vuoteen voittoa ja silleen, että firmalla olisi myöskin varallisuutta vaikka ostaa se tontti ja sen jälkeen ottaa laina, jolla rakentaa, niin se ei ole niin kuin firman ainut tavoite se, että maksaa sille yrittäjälle maksimaalisen palkan. Sen takia se on todella tärkeää myöskin ottaa se kirjanpitäjä siihen mukaan. Totta kai joku voi olla niin lähellä eläkeikää, että sen niin kuin haluaa vaan saada kaiken mahdollisesti siitä, mutta sitten taas jos ajattelee yrittämistä pidemmän kaavan mukaan ja omat tavoitteet on semmoiset, niin monesti sitten on järkevää myös jättää firman tilille koko ajan rahaa. Totta kai valtio hyötyy siitä verotulojen muodossa ja myöskin sitten sillä voi saada myöhemmin sitten tehtyä hankintoja tai vaikka miten isot yritykset tekee, niin nehän ostaa toisia yrityksiä. Ei sekään ole mikään mahdottomuus, että joku niin kuin keskisuuri yritys ostaisi jonkun toisen, mutta sekään ei onnistu, jos yrityksellä ei ole sitä varallisuutta. Niin, ja täytyyhän sillä olla tilillä katetta myöskin, että sä saat remontit käyntiin. Saat ostettua materiaalit. Että se on ihan hyvä olla sitä puskuria siellä sitten, jos sulla tulee niin ja joku kuukausi tässä, että kuussa ei ole töitä, oot sattunut vaikka maksaa itsellesi palkan siitä huolimatta, ja sitten sulla alkaa seuraavassa kuussa remontti, mihin tarvii jostain materiaalia, mahdollisesti joku työkone, niin sitten sulla on joku puskuri siellä, mistä sä voit se ottaa. Mikä sun isoin niin kuukausitasolla, siis ei tässä silleen karkeasti, paljon sulla on mennyt kuukaudessa rahaa niin kuin pelkästään materiaaleihin johonkin projektiin? Mikä sun isoin niin karkea? Ehkä joku 20 tonnia. Niin. Eli se, että käytännössä semmoista työmaata... Tosiaan ne laskuthan ei tule reaaliajassa häviä sun tililtä, vaan niissäkin on maksuajat ja muuta. Mutta se, että jos sulla kuukaudessa yhtäkkiä tulee työmaa, jonne pitää ostaa 20 tonnilla tavaraa, niin on sun oltava tilillä myöskin mahdollisuus maksaa, niin kun sitten taas se lasku taas eteenpäin asiakkaalle, se maksaa taas 2 viikon päästä, niin siinä on oltava sitä niin kuin puskuria tai hyviäkin rautakaupat tekee. Sen on edellisissä yrityksissä, missä on ollut töissä, niin kun joku lasku on maksamatta, niin sieltä kassalta niin kuin sieltä et saa mitään tavaraa laskulle. Sitten se niin kuin maksattaisiin suoraan. Se on kiva hakea se 5 tonnin kuorma siitä jotain tavaraa ja sitten siinä sanotaan, että et pääse pihalle, että ennen kuin olet maksanut tämän niin kuin tässä kortilla suoraan. Käydäänkö tässä vaiheessa? Käydään niitä listoja läpi. Joo, eli Vinstiltä, niin kuin tässä on käynyt ilmi, Vinst on meidän tämän jakson yhteistyökumppanina, niin pyysin sitten Konstalta top 5 tärkeimmät asiat taloudenpidossa, mikä on sitten kirjanpitäjän näkemys aiheesta. Ensimmäisenä on huolehdi, että kirjanpito on oikein ja ajan tasalla. Kun kirjataan oikein jo kuukausiraportteihin, niin ei tule yllätyksiä tilinpäätöksen yhteydessä. Täysin samaa mieltä, että itsellä alussa oli kaiken maailman kuittia ja sun muiden kanssa oli vähän haasteita ja sitten niitä aina metsästettiin, mutta siihenkin on olemassa nykyään e-taskut ja jos me käydään jossain, vaikka mä tarjoan Nymanille jossain Safkan, kun käydään jotain, pidetään palaveri, suunnitellaan vaikka näitä kyseisiä jaksoja, niin se on saman tien, kun se kuitin saa, niin välittömästi kuva siitä ja sinne kirjanpitoon. On, ja sitten se nimenomaan, että ei se tilinpäätöksen yhteydessä tule ongelmia, koska se täytyy osata ennakoida myöskin se tilinpäätös, koska sitten on myöhäistä tehdä toimia sen eteen, jos se näyttää tosi pahalta se tilinpäätös. Että tämä olisi ollut asia, mikä olisi pitänyt hoksata 7 kuukautta sitten, niin sitä on myöhäistä sitten siinä tilinpäätöksen yhteydessä voivutella. Että se, jos sä saat koko ajan reaaliaikaisen kerran kuussa raportin sieltä, missä mennään, niin sen ymmärtäminen, ja jos sä et ymmärrä sitä lappua, koska
taseet ja kaikki muut kuluerät ja kirjanpitohan on hyvin kryptistä sillä tavalla, että vaikka esimerkkinä mä oon ollut taloyhtiön hallituksessa yli 20 vuotta ja just tällä hetkellä käydään tilinpäätöskokouksia läpi, niin silti siellä on ne jotkut nämä kirjanpidon ja tilinpäätösten nämä sarakkeet ja nimet on edelleen semmoisia, että mulla niin heiluu täällä ne, että mitä helvettiä tämä nyt tarkoitti. Mutta että niistä kannattaa kysyä, että pysyy perällä. Ja sitten tuohon vielä pakko lisätä se, että ei pelkästään, että ne on ajan tasalla, vaan myöskin sen yrittäjän näkökulmasta se, että pitää laskutuksia ajan tasalla. Että laskuttaa sille, kun se työ on valmis, niin laskuta. Kun se työ on päässyt se tietyn sovitun pisteen yli, laskuta. Ja sitä kautta myöskin toi, mikä oman virheen voi heittää se, että on ollut projekti, jossa periaatteessa ei ole saanut asiakkaalta vaikka kuittausta tai tuommoista, niin sitten kun sitä ruvetaan laskuttaa myöhemmin ja sulla ei ole jotain kuittausta, että asiakas on jonkun kohdan hyväksynyt tai vaikka joku lisätuntimäärän, joka on vaikka siinä ollut ihan kaikki kunnossa ja on niistä keskusteltu asia ok, mutta sitten asiakas ei välttämättä muista sitä enää, että tästä on sovittu. Niin, et pitää ne myöskin ajan tasalla sen laskutukseen, niin kuin kaikki materiaalilaskut ja kaikki tämmöiset, että hoitaa ne aina sen kuun aikana, koska se taas näyttää pahalta sieltä kirjanpidossa ja se ei ole oikein teille sopiva apuväline, jos te katsotte, että hei, tänä kuukautena laskutettu 30 tonnia ja seuraavassa kuukaudessa laskutettu 0 euroa ja sitten taas 30 tonnia. Siis mulla oli jossain vaiheessa kävi sillä, että oli paljon töitä, pitkä jakso sillä, että koko ajan uutta urakkaa putkeen. Niin mulla ei unohtunut, kyllä mä tiesin, että laskuttamatta on edellinen asiakas, niin mulla saattoi käydä parissakin kohtaa sillä, että asiakas laittaa viestiä, että olikohan tästä lasku tulossa, milloin. Te 2 viikkoa sitten loppunut urakka, eikä ole vielä lähettänyt laskua. Ja vähän sellainen, että perkelee. Tämä on selkeä asia, missä on koittanut tehdä parannuksen. Mutta pakko vielä tuohon sanoa se, että on välillä sellaisia tilanteita, että kun haluaisi heti laskuttaa, mutta sitten hakenut vaikka vikana päivänä sinne työmaalle jotain tavaraa, niin sitten sä joudut joskus odottaa sitä, että sä saat sen lisämateriaali, jonka sä oot tullut asiakkaalle, niin joudut odottaa sitä laskua taas 1-2 viikkoa, jotta sitten saa sitten... Ja kyllähän urakat joskus menee sillä tavalla, että sä pääset laskuttaa sen vasta sitten, kun urakka on jo tehty. Kaikki kulut on tosi jo kirjattu, koska jos sä oot ostanut materiaalia, ne kyllä tulee sieltä ajallaan kirjanpito-ohjelmaan, mistä ne pitää maksaa. Että tavallaan, ja sitten jos jostain syystä vielä viivästyy, tulee jotain lisätöitä, jolla on sovittu, että laskutetaan vaikka yhdessä erässä sitten lopuksi, niin sulla on tavallaan kaikki kulut kirjattu 1 kuukaudelle, ja sitten sulla saattaa tulla vasta sitten seuraavalle, tai jopa sitä seuraavalle kuukaudelle sitten se, milloin sä laskutat sen takaisin. No, mutta tavallaan me kakkoskohtaan vastattiinkin jo tässä, eli tärkeää on, että yrittäjä lukee ja ymmärtää kirjanpitäjän lähettämät kuukausiraportit. Kirjanpitäjät auttavat mielellään, jos tarvii apua lukujen ymmärtämisessä. Mennäänpä sitten kohtaan 3. Ja välihuikka vettä, ettei kurkkukarheen... Jos 50 täyttää, niin selvän päivää ei sen jälkeen ole. Tämmöisenä vanhana maalainen. Henkilökohtaiset ja yrityksen verot on hyvä suunnitella kirjanpitäjän kanssa ennen kuin verotus päättyy. Tilintarkastajaa tai verokonsulttia voi myös käyttää tässä apuna. Ja tästäkin me puhuttiin justiinsa. Joo, mutta lyhykäisyydessä ehkä semmoinen, mitä tuossa käytiin etukäteen tätä jaksoakin vähän läpitte, niin se, että kun edes tulee jotain isompia hankintoja, niin yrityksen kannalta nyt niin kuin se, että teetkö sä, jos tulee vaikka uusi työmaa, sä tarvitset sinne uusia työkaluja, niin silläkin on jo ero, että ostatko sä 10 niin kuin kuittia, työkaluja, 10 niin kuin eri kuittia, joista jokaisella on 1 000 euroa, vai ostatko sä ne kaikki kerralla yhteen siihen, ja sitten sulla on 1 kuitti, jossa on 1 000 euroa. Se näkyy eri tavalla taseeseen, eri tavalla vaikuttaa yrityksen siihen toimintaan. Nämä on niin kuin, ehkä meidän ei kannata sitä enempää lähteä sitä niin kuin avaamaan, miten se vaikuttaa, mutta tarkoittaa tässä se, että se vaikuttaa aika merkittävästi se yrityksen niin kuin, siihen niin kuin tulokseen ja toimintaan ja kirjanpitoon, niin silleen, että niin kuin nyrkkisääntönä, kun menet ostamaan yli 1 000 euron asiaa, niin siitä on ihan hyvä kirjanpitäjältä kysästä, että hei,
olen tämmöistä ostamassa. Ja sitten tulee myöskin siihen, että jotta yritys omistaa vaan siihen yritystoimintaan liittyviä asioita, tai ei myöskään käy semmoista virhettä, että tietenkin nyt tietokoneen ostaminen tai puhelimen ostaminen se on yritykseen liittyvää, mutta se, että jos vaikka joku, ketä tekee raksatöitä, niin menee ostaa vaikka tämmöisen kameran, millä me tälläkin hetkellä kuvataan tätä, niin se on kirjanpitäjälle vähän hankala selittää, jos ei siinä ole sitä liiketoimintamallia se niin kuin mukana, niin sitten myöhemmin verottaja voi totea, että se sun 3 tai 4 tonnin kamera oli sun henkilökohtainen ostos, niin se ei ole kiva yllätys. Niin nyrkkisääntönä tonnista ylöspäin niin kannattaa käyttää kirjanpitäjää hyödyksi ja kysyä. Kohta numero 4. Kirjanpitäjä ja tilintarkastaja ajattelee lähtökohtaisesti yrityksesi parasta. On viisasta kertoa tavoitteesi heille, niin saatat saada rahanarvoisia neuvoja eri tilanteissa. Ootko saanut? Oon ehdottomasti. Ja mulla on tietysti sekin, että mä on monialayritys, eli mä teen esiintyvän taiteilijan töitä myöskin yrityksen kautta, niin siihenkin liittyy ihan siis omia koukeroita ja laskutuksellisesti. Ja yksi on esimerkiksi semmoinen, että esiintyvä taiteilija voi laskuttaa esiintymiset ilman alvia, mikä mulle tuli jossain vaiheessa, mä en tiennyt sitä. Ja sitten kuulin jostain huhuja, että nämä keikat voi laskuttaa ilman alvia. Ja se on silloin merkitys, ja silloin, jos jossain produktiossa on budjetti 3000 euroa, ja siinä on laskettu, että me voidaan ottaa sulta 3 tonnin lasku vastaan, huolimatta siitä, onko siinä alvi mukana vai ei. Tai siis, että se summa voi olla 3000 euroa. Ja sitten mä tarkistin tuonkin kirjanpitäjällä, mä puhuin siitä ääneen, ja hän tarkisti sen sitten, palattiin seuraavassa palaverissa, että todellakin on näin, että esiintyvä taiteilija voi tehdä ilman alvia. Eli mä tavallaan laskutin silloin alvin kanssa heiltä 3 tonnia, en muista tarkkaan mikä se summa oli, mutta mä olisin voinut laskuttaa siitä alvi 0,3 tonnia. Niin sehän olisi tehnyt mulle sitten paljon enemmän, mutta mä menetin sen tavallaan sen alvin verran siinä sitten rahaa. Mutta nämä on tämmöisiä asioita, kertoo vaan siitä, että kuinka monimutkaista toikin verotus on ja eri käytännöt. Ja myöskin toi, että jos sulla on, mitkä sun tavoitteet on yrittäjänä, onko sun tavoite vaikka alkaa kasvamaan, niin sittenhän se vaikuttaa hyvin paljon siihen, että miten sun kannattaa käyttää rahaa, kannattaako sun jättää rahaa yritykseen, kannattaako sun nostaa sitä, mihin sun kannattaa investoida. Ja onko sä palkkaamassa työntekijöitä, koska sekin tarvitsee taas jonkinlaisen puskurin, koska siinä on oltava sitten rakennusalalla varsinkin 2 viikon välein on palkanmaksupäiväpiste, että ne on oltava silloin tilillä. Ja se on taas semmoinen, niiden työntekijöidenkin pitää pystyä luottaa siihen, että se on sitten palkanmaksupäivänä, se on niinku tilillä. Että toikin, että just hyvä pointti se, että se on, kirjanpitäjä on aidosti sun puolella, koska kirjanpitäjäkin hyötyy, kun teillä menee asiat hyvin, että sitten taas joku kaveri tai sukulainen tai tuttava, niin ei se välttämättä sen neuvot ja tommoset, niin niissä voi olla kätketty niin kuin kaiken näköistä. Voi olla hyviä vinkkejä, voi olla huonoja vinkkejä, voi olla kateellista ja tolleen, mutta lähtökohtaisesti yrittäjähän tienaa siitä myöskin enemmän, jos sulla rupeaa liikevaihto kasvaa tai homma toimii paremmin, niin sitä kautta myöskin kirjanpitäjä saa susta niin kuin enemmän taloudellista hyötyä. Ja sitten taas, et sä lähde todellakaan vaihtamaan kirjanpitäjää, jos sä oot vaikka hyötynyt, niin kuin saanut vähennyksiä laitettua asioita, joita sä et ole aikaisemmin tajunnut. Tai, että se maksaa hyvä kirjanpitäjä aina sen rahansa takaisin. On, ja sitten no esimerkiksi tässä Vinstissä, missä mulla on oma, niin sielläkin on Konsta opiskellut yritysjuridiikkaa, mikä tarkoittaa sitä, että yritysverotus on sillä tavalla myöskin tuttu asia ja sieltä saa vinkkejä siihen. Mennäänpä kohtaan 5. Hyvästä kirjanpitäjästä ei kannata päästä irti. Todellisilla ammattilaisilla on usein tupa täynnä ja jono oven takana. Ja juuri näin. Ja tietysti ne on, niin kuin tässäkin tapauksessa, Vinsti on suhteellisen pieni firma, niin en määränsä enempää ole tietysti kapasiteettia
hoitaa Niin, asiakkaita. eikä tarve, että siinä Niin. vaiheessa, kun saat laskutuksen, heilläkin taas optimoinut silleen, että tämä on meidän hinta tehdä tämä työ, näin monta yritystä pystytään ottaa ja hoitaa nämä sovitut asiat. Et taas semmoinen kirjanpitotoimisto, joka lupaa ummet ja lammet ja kaikki onnistuu ja missään ei ole mitään. Ja kyllä se vähän myöskin omaa korvaa, siis me kun suunniteltiin tätä jaksoa, niin mä sain tuossa taas yhden tarjouksen silleen, että ota meihin yhteyttä joku kirjanpitotoimisto, joku X, en nyt lähde sanomaan nimeä. Mutta siis silleen, että yleinen tuommoinen kirjanpitotoimisto, joka vaan haalii vaan paljon asiakkaita, ei ole välttämättä niinku erikoistunut mihinkään. Ja se erikoistuminen on se yksi semmoinen. Että kyllä mä edelleen niinku kiitän sitä, että niinku kirjanpitäjä paras vinkki, mitä mä oon ikinä häneltä saanut, oli se, että kun mä meinasin ostaa yrityksen nimiin varastoa, niin kirjanpitäjä sanoi, että saatana me ostaa varastoa, että se on typerintä, mitä sä voit sun rakennusalalla liiketoiminnalla niin tehdä. Et jos sä haluat ostaa yrityksen nimiin, niin perusta oma yritys, joka sitten omistaa tolleen tiloja. Tilojen arvot voi nousta tai laskea, ja mitä tahansa se tekeekin, vaikka se pysyisi samana sen arvo, niin silti se tulee vaikuttamaan mun liiketoimintaan niin kuin rakennusalalla. Mahdollisesti, jos mä haluan lähteä gründaamaan, niin sitä katsotaan, että mun firman taseessa on varasto, ja sitä kyseenalaistetaan sen tarvetta siellä ja arvoa siellä. Ja siis lähtökohtaisesti se, että siitä olisi vaan ollut haittaa. Ja jos jonain päivänä olisi ollut se tilanne, että olisi halunnut sitten todennut, että firma tarvitsee nyt isomman varaston, niin sitten olisi ollut ongelma myydä sitä varastoa ja hommata jostain niin kuin isompia, ja sitten olisi taas enemmän sitoutettu firman rahoja siihen, ja loppujen lopuksi se firma tai se varasto, mikä on, niin yksissään se ei tuo niin kuin firman arvoa nosta tai laske, vaan se, että miten sitä varastoa käytetään, se tuottaa sitä arvoa. Ja se taas on sitten, että se voi yhtä hyvin vuokrata jostain muualta, jos vaikka tilanteet muuttuu, että se itse paikka olisi parempi. Niin se vinkki oli kirjanpitäjältä siis käytännössä se, mitä on niin kuin paremmin lähtökohtaisesti tuottanut se vinkki mulle henkilökohtaisesti taloudellisesti kuin itse niin kuin yritystoiminta niin kuin suhteessa muuten. Että Ja toi on myös yksi asia, mikä on tärkeää. Nykyään on tullut paljon erilaisia sovelluksia, järjestelmiä, mitä voi yrittäjä käyttää. Sullakin on käsittääkseni joku käytössä, mikä auttaa talouden hallinnassa. Että apuvälineitä on olemassa nykyään, jokainen tietysti maksaa erikseen ja jokaisessa on erilaisia ominaisuuksia ja jokaisella tilitoimistolla on varmaan aika monella oma tai eri tämmöiset taloudenhallintaohjelmistot. Ja ainakin täytyy sanoa, että no, mulla ei ole mitään muuta, kun niitä on semmoisia, missä sä voit laskea tarjoukset ja kaikkea semmoisia, mutta toi, mikä on tuossa Vinstillä, on toi Fennoa, niin se on mun mielestä ainakin itselle tosi hyvä ollut, koska siinä on, mitä käyttää eniten, on myyntilaskujen tekeminen ja ostolaskujen hyväksyminen. joo. Että ne on tehty niin idioottivarmoiksi ja helpoiksi, että jopa Nyman osaa. Niin, mä 90% siitä ohjelmista ominaisuuksista en kyllä osaa käyttää tai ymmärrän niitä vielä ehkä paljon opiskeltavaa, mutta se, että se on selkeä ja yksinkertainen. Niin. Joo, toi on yksi semmoinen, mitä itsekin sanoo se, että mähän aloitin yritystoiminnan kanssa silleen, että mulla oli paperinen kirjanpito ja kaikki kuitit, ja sitten aina kerran kuukaudessa niitä lähettelee kirjanpitäjälle, niin se ei toimi. Myös, että mulla on siis Pajadatan tommonen kirjanpitojärjestelmä, joka on siis eri asia, ja sitten mun kirjanpitäjä on niinku, se on niinku toinen asia, mutta siis se kirjanpitosovellus tai käyttöliittymä tai vastaava, totta kai se voi olla sen kirjanpitäjän kautta, tai sitten se voi olla teillä niinku omanlaisia. Tärkeintä ehkä tänä päivänä, mä sanon, että jos teillä on liiketoimintaa, niin jonkinlainen systeemi on oltava, koska se ainakin itse helpottaa tuossa, niin kuin mä pystyn se Pajadata-sovelluksessa, mä pystyn tehdä niin kuin tarjouksen suoraan, asiakas hyväksyy tai kommentoi tarjouksia, se menee suoraan työtilauksiin, ja sitten taas kun tekee työ, niin laskuttaa, ja
sitten se, että pystyy sieltä kautta sitten taas toisesta kohtaa seuraamaan, että onko se maksanut. Että tietyllä tavalla automatisoi asiat niin kuin mahdollisimman niin kuin pitkälti, tai tulee lasku, mihin tämä liittyy. Se liittyy vaikka nyt Nymanin projektiin, niin vaikka Nymanin tie. Jos Nyman asuisi vaikka siellä, niin Nymanin tie. Niin Mutta asuin Nymanin tiellä ennen. Uh-huh. Meillä on Oulussa vieläkin olemassa Nymanin tie. No niin, mutta siis sit, niin kuin koko ajan pysyy niin kuin, kaikki se, että mikä kulu tullut, mihin se kuuluu ja sitä kautta se laskutuspuoli, niin se pysyy niin kuin kohdallaan. Että kyllä mä niin kuin isosti sanon, että yhtenä tärkeimpänä vinkkinä, mikä tietenkin tuossa listassa puuttuu, mutta itse lisäisi kyllä se, että opetelkaa käyttää sitä jotain tämmöistä kirjanpitoon liittyvää sovellusta. Edes vaikka se 10%, niin kuin Nyman tässä sanoi, että ymmärtää siitä, koska se helpottaa sen oman talousasioissa ja sen ymmärtämisessä. Sitten kun se piirtää sulla sen niin kuin pykäliin sinne, että onko se voittoa vai tappiota ja että mikä se kate sitten oikeasti on. Kyllä. Ja katettahan me aina halutaan yritykset, yrittäjät. Just näin, että ehkä niin kuin nyrkkisääntönä se, että uskoo ja luottaa siihen kirjanpitäjään, ja jos te ette pysty siihen soittamaan, jos te ette pysty kysyä vaikka jotain niin kuin, ihan niin kuin oikeasti myöskin se henkilökohtainen niin kuin, rahoituksellinen neuvo, niin kyllä se myöskin kuuluu antaa sen, koska se, että mitkä sun tavoitteet on niin kuin ylipäätänsä, niin kuin, onko sun tavoite päästä vaikka aikaisemmin eläkkeelle. Niin kuin tämmöinen yksi esimerkki, joka monella sitten on yritystoimintaa lähtiessä, että haluaa päästä aikaisin eläkkeelle, niin se osaa antaa siihen liittyvät vinkit, että mitä toimenpiteet sun tulee tehdä, mihin kannattaa laittaa rahaa, kannattaako yrityksen laittaa mihin rahaa. Ja niin kuin se on sun puolella kuitenkin lähtökohtaisesti. Ja sitten, jotta tämä nyt ei liikaa menisi siihen, että kirjanpito voi maksaa ihan mitä vaan, niin ehkä myöskin teidän pitää ymmärtää se kirjanpidon niin kuin kulut myös, että onko se kiinteähintainen ja jos se ei ole kiinteähintainen, niin mistä se koostuu. Että itsellä taas ei ole niin kuin kiinteähintainen tai kiinteähintainen on laskutusjärjestelmä, kiinteähintainen niin kuin kirjanpito ja sitten mulla tulee erikseen niin kuin laskujen lähetyksestä vastaanottamisesta ja ne on huomattavasti isommat kuin itse se kirjanpito sinänsä, että se, niin kuin siksi mulla vaihtelee kirjanpito hinnat joka kuukausi aika isostikin riippuen projektista. Mutta sitten päästään tähän, jota ennenkin ollaan sivuttu moneen kertaan, niin eläke. Ole hyvä. Estradi eläkeläisille vapaa. Niin, jos nyt voisi vielä valita, niin jos haluaisi hyvä eläkkeen, niin olisi pitänyt lähteä puolustusvoimille töihin. Koska siellä... Sä olisit jo eläkkeellä. Niin, riippuen vähän hommasta. Ei kaikista hommista. Mutta kyllähän se on 57 joillain ja 5 ja tämmöistä. Mutta siellähän kertyy ihan omalla logiikallaan eläkekertymät verrattuna normipalkasaajiin. Et siellä on ihan omat kertoimet. Mutta koska en ole puolustusvoimissa töissä, niin sitten on pitänyt ihan itse kerryttää palkkatyöstä kassaa ja sitten kun siirtyy yrittäjäksi, niin sitten sitä maksellaan itse sitä. Tämä on kyllä tämä YELi, ollaan sivuttu aikaisemminkin tällä kaudella jo YELiä, että en nyt ihan hirveänä siihen nyt lähetä syövereihin, mutta ehkä meillä olisi tavoitteena saada jollekin kaudelle nyt eläkeyhtiöstä joku, joka vähän myöskin osaisi aukasta toisesta näkökulmasta asiaa, koska meillä on vaan tämä yrittäjän näkökulma itsellä tässä. Vaikka me koitetaan ymmärtää sitä järjestelmää, niin, niin hankalahan se on. Mutta kyllä mä siis siitä lähden, että koska järjestelmä on se, mikä on tällä hetkellä, niin kannustaisin jokaista maksamaan enemmän kuin sen minimin. Toki se riippuu sun yrityksestä. Jos sulla on pieni yritys ja sivutoimiyritys ja muuta, niin ei tietenkään silloin. Mutta jos olet päätoiminen yrittäjä, teet kohtuullista liikevaihtoa, ja se on todennäköisesti jatkuu semmoisena, niin kyllä mä kannustaisin nostaan eläkemaksut semmoiselle tasolle, että se parhaiten palvelee
sun eläkekertymää ja myöskin vakuuttaa sut työaikana sairauden varalta jollain tasolla. Että siihenkin saa kyllä neuvoja. Mutta itse maksan se 34 000 jotakin vuodessa niin eläkemaksut. Tai sen perusteella, palkkatulojen perusteella, että se on karkeasti 2 kuukauden välein tulee eläkelasku ja se on 1 400 000. Eli 700 kuussa. Mutta tästä just päästään siihen, että no itse taas maksan minimiyölin mukaan, koska meillä on tämmöinen noin 20 vuoden ikäero. Ja mä en usko millään tavalla, että sitä että saisi jonain päivänä tai pääsisi jonain päivänä eläkkeelle. Mutta kuitenkin niin siis se keskustelu on varmasti sitä kautta niin kuin tosi pitkä, että mitä kaikkea siihen kuuluu, just se isyysvapaat, äitiysvapaat ja kaikki, mihin se vaikuttaa se yrittäjän eläkemaksujen maksaminen, mutta lähtökohtaisesti se, että itsekin olen tehnyt sen virheen, että siinä vaiheessa, kun maksoin minimieläkemaksuja, niin sitten myös jonain kuukautena, kun olisi jäänyt, niin mä en sitten taas tehnyt toimenpiteet sen eteen, että olisi laittanut niin kuin sivuun. Että se on niin kuin isoin virhe niin kuin mun mielestä, mitä yrittäjä voi tehdä, on se, että jättää sen oman eläkesuunnitelman tekemättä. Että just kirjanpitäjä pystyy siinä auttaa ja mielellään auttaakin, koska siitä te maksatte hänelle myöskin, niin se, että olisi teidän vaihtoehto sitten maksaa yöliä tai sijoittaa tai jotenkin jopa varmaan tässä voidaan Raksapodissa yhteisesti sanoa sen, että niinku kannattaa niinku molemmat kortit katsoa siinä mielessä, että maksaa eläkemaksuja ja sitten myöskin se, että tekee sitä jonkinnäköistä sijoitusta sit siinä sivussa indeksirahastoihin tai vastaavaa, mutta se, että heti alusta pitäen sen käy läpi itsensä kanssa ja myös tekee niin kuin päätökset sen mukaan. Että jos sitä nyt vaikka sijoittaa johonkin indekseihin tai pörssiin tai mihin vaan, niin lähtökohtaisesti se, että jos toteakin, että firma menee nurin tai käy jotain huonosti tai yhtäkkiä on rahan tarve, niin samalla tavalla ne saa sieltä poiskin, mitä sinne on laitettu. Että jos sitä ei ole eläkesuunnitelmaa, niin tiedän yrittäjiä, joilla se on tullut sitten vastaan siinä vaiheessa, kun ei ehkä alkaa terveys vähän skrakaamaan ja pitäisi jäädä eläkkeelle, haluaisi jäädä ehkä eläkkeelle. Mutta sitten kun katsoo sitä eläkeotetta, mikä tulee, niin sitten se on niin älyttömän pieni, että ei ole oikein varaa jäädä eläkkeelle. Sitten on pakko painaa vielä töitä huonokuntoisena ja keksiä jotain muuta. Että sitten se on myöhäistä. Niin kuin tuossa aikaisemmin viitattiin se, että sitten jos tilikausi loppuu ja sitä ei ole ennakoinut aikaisemmin, vaan tilikauden lopussa tulee jotain, että sitten se on myöhäistä, kun on paskat housussa, niin sitten jos sä et ole tehnyt tässä vaiheessa toimia sen eteen, että sä oot uhrannut vähänkään ajatuksia sille eläkepäiville, niin sitten oot paskat housussa. Toki sitä et voi tietää, että järjestelmä on siinäkin mielessä outo, että sitten jos tästä niin lähdetään tuosta Mikon kanssa ovesta ja mönkiä ajaa meidän päälle, niin henki lähtee, niin kaikki mitä olet eläkkeitä maksanut, niin nehän ei jää kellekään, vaan ne menee valtion kassaan. Näin on, että sitten periaatteessa, jos on sitten jotain säästämistä mennyt, niin sitten se vaikka menee lapsille tai muille sitten läheisille sitten siinä. Mutta ehkä just se yksi semmoinen, mikä itselläkin viime kädessä sitten herätti noihin sijoittamispuolella, kun oikeasti nyt se on tullut muutenkin mediaiseksi käyksi ja sun muuta vastaavaa, siitä puhutaan paljon. Ja sitten se, että kun katsoo oikeasti, miten niin kun jotkut tuttavat tai on niin kun saanut sitä vaikka 5 vuodessa sitä, kun on tietenkin kausi, jolloin kun pörssit kasvaa enemmän, niin sitten todennut sen, että niin kun tullut jälkeenpäin se vähän harmitus sitten, että vitsikko olisi aikaisemmin lähtenyt, mutta... Kyllä, ja sijoittamisella on semmoinen kaiku, perkele joku moottorisaalla sahailee tuolla ulkopuolella. Kuunnellaanpa yhdessä. Siinä oli joku työmaa tuossa. Meillä on muuten ollut tosi rauhassa paikka tässä. Nyt on ensimmäistä kertaa joku kolistelemassa. No ei se haittaa. Töitähän se tekee, antaa se hänelle anteeksi. Niin myöskin itsellä toi sijoittaminen tuli sillä tavalla, että
tai sanotaan se, että sijoittamisella on huono klangi, se ajatellaan jotenkin semmoiseksi, että mulla ei ole tähän varaa, mä en sitä tule ikinä tajua, mä en ymmärrä, mistä on kyse, ja sitten se on niin porvareiden hommaa, varsinkin tuolla kulttuuripiirissä ajatellaan, että se on niin outo käsite, ettei sitä tajuta, ja ei ole varaa. Ja se on se yleisin erhe sitten sijoittamisessa on, että ei olisi varaa, koska nimenomaan köyhän pitäisi sijoittaa niin muutama roponen, mikä sieltä lähtee, niin senhän se kannattaisi tehdä se sijoitus, koska sitä se hyödyttää eniten. Joo, siis nimenomaan sitten taas semmoinen ihminen, ketä tienaa koko ajan sen vaikka... Eikä tässä ollut tarkoitus mitenkään, niin, että köyhä. Että se on itsekin ollut köyhiä ja ei se on rikkaita olla vieläkään, mutta että niin vaan se ajatusmalli ja se ehkä semmoinen karrikoitu ajattelutyyli, niin on vähän se, että köyhällä ei ole varaa. Vaan niin se, että jos sä pikkusen laitat sivuun, niin sitten sä pääset siihen, jos ajatellaan pörssiä, joka on 200 vuoden historian aikana keskimääräinen nousu ollut se 7-8% vuodessa niin koko ajan, niin sitten se, että sä hyppäät siihen junaan mukaan ja laitat omaa pikkuroposia sinne kerryttään sitä korkoa korolle ilmiötä, mikä on se maailman 8. ihme, niin ei se ole kenetäkään pois. Ei se ole hyppäämistä siihen pahaan markkinatalouden kelkkaan, vaikka se kyllä vähän on. Ehkä se on enemmän sitä niin hyväksymistä ja ikään kuin otetaan se, että tämä kuuluu myös mulle. Ja se, mistä mulla avautui itsellä silmät, oli se, että ei niinkään, että joku kroisos, kello on paljon rahaa, niin sitten ostaa 10 000 osaketta ja myy ne vähän ajan päästä jollain summalla. Koska mäkin vähän niin mielisin se silleen, että okei, pitää olla paljon rahaa, jotta siitä jotain saa hyötyä. Mutta sitten kun muutamia kirjoja kuuntelin, äänikirjoja ja sitten niinku tämmöisiä niinku itsekin vähän laskeskelin ja kysyin sitten kaverilta ja tuttavilta, kello on myöskin lapsia, niin silleen, että ne on laittanut siis tämä lapsen johonkin sijoitus tämmöiseen, että ostanut jotain indeksiä 10 tai 15 euroa kuukaudessa koko lapsen vaan eliä joka kuukausi. Niin siis sitten kun ajattelee, että 10 euroa, jollakin se on paljon rahaa, jollakin se ei ole mitään, jollakin se on jotain siltä väliltä. Mutta silleen, että 10 euroa on nyt kuukaudessa, että vaikka itse käy hakemaan sen verran just se kuukaudessa menee vaikka johonkin niin näihin kahveihin jossain, niin sen verran kuukaudessa laittaa. Niin sitten taas minkälaisia summia kavereiden niin muksuilla oli saanut säästettyä pesämunaksi, että siellä oli tuhansia euroja. Ja mun mielestä se, että sä saat sen lapsen tajuamaan sen rahan säästämisen ikään kuin ymmärryksen tuohon niin rahastoihin vaikka, niin olen siitä tosi tyytyväinen, että siitä puhuttiin meidän lapsille. Vanhempi lapsi alkoi jo pari vuotta sitten melkein, silloin kun se oli 16, niin alkoi omista viikkorahoistaan, siivousrahoistaan laittaa ihan muutaman 10 välillä niin rahastoihin. Ja sitten se ymmärrys siitä, että nyt kuuntelee sivukorvalla, kun se menee ensimmäiseen oikeisiin kesätöihin, niin sanoo, että nythän aikoo nostaa sen kuukausisäästämisen 60 kuussa. Ja kuitenkin niin pitkästi alle 20 ihmistä kyse. Niin onhan se selvä, että sitten kun tämä markkinakehitys asunnoissa ja kaikissa on mennyt siihen suuntaan, että samat mahdollisuudet ostaa asuntoja esimerkiksi, jos haluaa ostaa asuntoja tai sijoittaa asuntoihin, niin on aivan toiset kuin esimerkiksi mulla oli tai verrattuna esimerkiksi suhun aikoinaan. Niin se vaan täytyy olla, että sitä pääomaa täytyy olla. Jos haluaa ensimmäisen asunnon ja sillä täytyy olla oma pääoma siinä 20%. Niin tällä hetkellä joo. Helvetisti rahaa. Ja sitten asuntojen arvot kuitenkin, vaikka ne on nyt vähän laskenut parissa vuodessa, niin riippuu tietysti missä asuu, mutta nyt ehkä vähän niin keskitytysti puhutaan PK-seudusta. Toki tilanne on sitten paljon helpompi jossain muualla, mutta jos puhutaan niin pääkaupunkiseudulla asuvasta nuoresta tai nuoresta parista, jotka lähtee ensiasuntoa ostamaan, niin ei käy katteeksi, ihan paska keissi. Varsinkin jos ei siinä ole aikaisemmin saanut mitään säästöä. Että monesti sitten Suomessakin aloitetaan se säästäminen siinä vaiheessa, kun ostetaan oma asunto. Mä voin ihan hyvin viitata, että itse on ihan samassa junassa. Ja se säästäminen siinä vaiheessa, kun ostetaan oma asunto, oli vaan sitä, että maksetaan omaa sitä asuntolainaa pois kuvitellen, että kun joskus on eläkkeellä, niin sitten ei tarvitse maksaa sitä lainaa, että omistaisi sen asunnon. Mutta just se toi, että se miten mullakin avautui silmät oli se, että joku niin kuin nähdään, 10, 15, 20 euroa, mitä kaverit laittanut omille lapsilleen, joka kuukausi vaan sama summa, niin sitten silleen, että, niinku, et ei
että niinku, näinkö tämä niinku toimii. Ja sitten se loppujen lopuksi 10 €, että ei ole mikään maailmanlopun summa kuitenkaan. Että yhden kerran käy vähemmän jossain lounaspaikassa syömässä, ottaa eväät töihin. En lähde ketään niinku osoittaa sen enempää, niinku, että kuinka paljon ketäkin pystyy, mutta jokainen pystyy jotain. Että varsinkin niinku yrittäjänä niin kun sanon, että kannattaa se tutustua ja kokeilla vaikka korkoa korolle laskureita ja sitten tehdä sen jälkeen niinku päätöksensä. Ja ehkä Raksapodin virallinen kanta voidaan sanoa, että kannattaa kaikki näihin eläkesysteemeihin ottaa niinku siihen laskentaan mukaan. Kyllä, tämän rahan takia tätä tehdään. Kyllä, alkaisiko meillä olleen tämä jakso kohtapuolin paketissa? Oliko sulla siellä vielä jotakin, mitä haluat nostaa? No yksi, mitä mä täällä laitoin tänne näin, että se nyt osittain tuossa tuli se mun siskot, kun kysyi sitä kirjanpitoa, mutta se, että ylipäätänsä niinku raha-asioissa tai niinku firman liiketoimintaan liittyen ja pyöritystoimintaan, niin kyllä mä sanoin, että ne parhaimmat kaverit ja sukulaiset, niin ne kannattaa jättää ulkopuolelle, koska raha myöskin valitettavasti saa paljon niin kuin erimielisyyksiä aikaan. Ehdottomasti. Tuo on niin totta. Sama ehkä pätee myöskin vähän remonttoihin, että ehkä kannata vältellä ehkä niitä. Kyllähän sitä on tutuille tullut tehtyä remontteja ja tekee jatkuvasti, mutta se ei ole ihan sitten jos tulee joku reklamaatiohomma, mikä on hyvin mahdollista, niin kuin välillä tulee rempoissa reklamaatiota mistä tahansa syystä, niin sitten se voi vähän nihkeyttää aina tunnelmaa. Niin se on helpompi hoitaa sitten nihkeyttää sitä ulkopuolisten kanssa. Niin, ja sitten se, että kysymys ei ole siitä, että tekee huonoa tai hyvää jälkeä. Kysymys on siitä, että ihmiset ymmärtää asiat eri tavalla, ja sitten se, että kun haluaa vaikka pitää se parhaa kaveri parhaana kaverina, ja sitten toinen ymmärtää, että nyt, tai kuvittelee, että sä oot huijannut häntä, ja taas yrittäjän näkökulmasta sitten sä näet, että ei vitsi, että mä nyt niin kuin tein näin monta tuntia tähän hommaan, ja vielä tämän verran ostin ylimääräisiä tarvikkeita, että tämä meni mulle tappiolla. Niin sitten todellisuus voi olla näin. Että yrittäjä otti tappioon, ja sitten se paras kaveri kuvittelee, että nyt se kusetit häntä. Ja sitten niin kuin, ei ole kiva, sitten se voi kaverisuhde mennä sitten siitä. Mutta oli se liiketoiminnassa ja noissa, niin kyllä suosittelen, pysykää kaukana. Ja jos jollain nyt siellä herää silleen, että on joku tämmöinen niin kuin tarina vaikka parhaista kavereista, jotka on perustanut 18-vuotiaana yhteydessä yrityksiä ja sitten jää eläkkeelle siitä, niin kuuntelen kyllä mielelläni, jos semmoinen iloinen tarina sieltä tulee. Eihän se mahdotonta ole, mutta sanotaan, että siinä on riskejä olemassa, että se homma ei ehkä toimikaan ideaalilla tavalla. Niin. Mutta joo, kiitos Vinst. Sanotaan Vinstistä vielä, että Vinst tarjoaa taloudenhallintapalvelut aina kiinteällä hinnalla, ja Vinst ottaa nyt 10 uutta asiakasta vuoden 2025 aikana, eli nyt jos ottaa nopeita, niin kannattaa olla yhteydessä sinne. Jos haluat kiinteähintaisen tarjouksen, niin jätä yhteystiedot sivulla vinst.fi, niin Konsta palaa asiaan. Ja lämmin suositus Vinstille, ainakin minulta. Näin on. Hei, kausi on paketissa. Kausi paketissa, ja tämä oli kiva aihe puhua tietyllä tavalla ympäripyöreitä, mutta tietyllä tavalla kuitenkin täyttä asiaa ja meidän kannalta kokemuksia siitä. Ja sitten tästä pikkuhiljaa ruvetaan sitten katselemaan, että mitä sitten seuraavalla kaudella tullaan. Vinkkejä, ehdotuksia ja jaksoaiheista saa laittaa ja me niitä pyritään mahdollisuuksien mukaan toteuttaa. Ja kaikenlainen palaute on mukavaa, laittakaa, saa olla negatiivista, saa olla positiivista, kaikki luetaan, kaikkiin pyritään vastaamaan. Ja muistakaa tilata kanava, kertokaa Raksapodista kadun tallaajille ja huudelkaa sitä torilla, koska eikö niin, sehän kannattaa. Näin pidemmittä puheitta, niin siellä on kuitenkin nyt enää ne hardcore-seuraajat paikalla, niin nyt pystyy puhumaan sitten henkeviä täällä oikeasti. Mutta laittakaa viestiä hyvistä aiheista ja palataan ensi kaudella asiaan. Ensi kaudella taas. Morjesta. Se on moro.
Raksapodi.